Joo, eli me ollaan taas kuvaamassa toi kuva. Eli nyt tullaan hiljaa. Mennään vähän lähemmäksi. Tää on tää pelottava talo osa 2. Joku tommonen pelottava pöytäkin tuolla. Kattokaa noita lautoja, ne on aika vinoja tossa. Tossa seinällä. Kuuluu vaan puff! Nyt alkaa pelata. Viskikin alkoi haukkuu. Niin. Se yksi koira, kuka meidän katoa mökin, hän vasta niinku tuolla päin. Niin se rupesi haukkuu, se kuului sinne asti. Mennäänkö käymään tuolla talon alla? En oo menossa. Kyllä me voidaan siihen, kun me ollaan mennyt syömään. Meidän pitää mennä syömään. Tossakin on ihmeellinen jutska. Mikäköhän tää on? Tuli reikä. Järä. Nyt ollaan kuvattu tätä osa 2 pelot. Yli tuot näitä kertaa. Yli 3. Jaa. Niin, elikkä... No niin, pakko lähteä näin, koska... Mitä mennä syömään? Niin me kuvataan kohta taas. Pamään tai se. Ja me kuvataan... Tuo nyt oikeesti on mitään... Kuuntele. Kuva. En mä tiedä. Tuopa kyllä. Kuuntele. Kuuntele. Mulla on ihan kenkiä. No ei kato yksi kävelee.